Tervetuloa perhe. Tää on vähän tällainen köyhän miehen video, voisko näin sanoa, koska siis mulla ei ole ketään kuvaamassa, mutta mä en haluaisi kuvata niinku vaan tälleen, että mä oon kameran takana, joten kamera ei alkaa toimia mun kuvaajana. Eli tosiaan heti kun tullaan ovesta, niin tässä on peili, koska mun mielestä on tärkeää olla peili heti oven luona, kun lähtee johonkin, niin voi vielä tehdä viimeisen katsauksen. Ja tässä toisella puolella on tietysti kaikki ulkoilutavarat, eli takit, kengät, ja tuolla ylhäällä on hansikkaita ja tällaisia muita juttuja, pipoja ja sellaisia. Ja mä tykkään tosi paljon tästä naulakosta, kun tässä on niin kuin, no, hyvin tilaa kuitenkin näille takeille. Mut sitten jos haluaa laittaa muuallekin kuin henkariin, niin täälläkin on vielä nämä koukut. Ja sit mä ostin tänne ylös tällaiset korit, koska siis mullahan ei edellisessä korissa ollut. Mut se oli vähän erilainen, että siellä on näin avonainen se juttu, niin meillä oli siellä vaan kaikki sekaisin. Mut nyt mä oon niin lajitellut hanskat ja pipot ja kaikki erikseen, ja takki tippuu. Ja sitten tässä heti eteisessä ton peilin jälkeen on tää WC:n ovi. Ja täältä päästään vessaan. Tadaa! Eli tässä on mun vessa. Te ette heti näe sitä kokonaan, mutta kohta näette. Eli siis tässä on mun vanhan kämpän pesukone. Se mahtui tänne tosi hyvin onneksi, koska siis mä en olisi halunnut jaksaa. Mä en olisi jaksanut hankkia uutta tai ei olisi ollut oikein varaa semmoiseen. Niin tämä on. Ja tämä on tykännyt tästä pesukoneesta tosi paljon. Joten tää oli hyvä, että saatiin se tänne kuljetettua vieläpä kahdestaan. Ja tossa sitten säilytän likapyyhkiä ja pyyhkeitä ja niin poispäin. Eli tuolla näkyy toi nurkka, minkä mä äsken teille näytin, missä on pyyhkeet ja muut. Ja sit vähän kun käännetään, niin tossa näkyy just noi peilikaapit ja pesuallas ja vessapönttö. Ja tää on tosiaan mun suihku. Tilalla on, ei mikään ahdas suihku. Ja tää on tosi jotenkin moderni, tiettekö? Tästä tulee niinku silleen coolisti toi vesi tuolta. Ja sit tässä on tällainen niinku ekosysteemi, että sitä vettä ei tuu niin paineella. Oon tykännyt. Tää vessa on tosi tilava kuitenkin. Ja olihan meillä siellä edellisessä oli tosi tilava, mutta tää on niinku tosi tilava yksiölle. Ja suihkusta siirrymme tähän, joka onkin viimeinen kohde vessassamme. Mä itse säilytän tosiaan täällä ylemmässä niin kun mun pyyhkeitä ja lakanoita. Ja ne siis pysyy täällä, että ne ei kastu, vaikka nää on vessatilassa. Eli tää on tosi tällainen niin kun vesitiiviskaappi, voi kosteustiivistetty. Iina sanat, en osaa sanoja suomen kieleksi, enkä osaa miksikään muuskaan kieleksi. Ja täällä alemmassa mulla on sitten siivousjuttuja. Keittiö alkaa. Eli tässä on tää mun ikivanha lipasto, joka ei välttämättä niinku ehkä sovi sillä tänne, tai kun vertaa näitä kahta, ne ei niinku ehkä sovi niin keskenään. Mutta mä en halunnut ostaa niinku hirveästi uutta, että tää on kuitenkin ollut hyvä säilytys, tällainen lipastohommeli. Joten mä haluan silleen luopua siitä, tai mun olisi pitänyt olla tässä roskalavalle vaan. Mä olisin, no, se menee kyllä vielä. Ja tän mä ostin tosiaan tori.fi:stä kympillä. Täällä mä säilytän mun vaatteita. Niin, ja tässä tosiaan toisella puolella oli vielä nää mun siivouskaappi, missä on imuri ja tällaista. Ja täällä mä säilytän vaatteita ja tollasii näitä peittotäkkejä. Ja niin, kenkiä tuolla. Tää on siis tällä sekakaappi. Mulla oli vähän vaikeuksia saada mahtumaan kaikki tavarat tänne, mut nyt mulla on kaikki fine. Mä oon saanut kaikki sovitettua. Mut ei oo toista hirveästi uutta. No joo, tossa oli niinku nyt toi eteisosio ja tää on vähän niinku keittiöosio, koska jääkaappi kuuluu keittiöön. Eli täällä on mun perusjääkaappijutut. Sitten tässä on ihan perus näitä kaapistoja. Mutta asteenpesukone, siis paljon pienempi, tai puolet pienempi tyyli kuin meillä oli niin vanhassa. Mutta niin kuin asteenpesukone ei ole itsestäänselvyys vielä nykypäivänäkään. Joten mä olen todella kiitollinen siitä, koska mä voisin kuvitella mitkä tiski lähettäisi tällä hetkellä ois, jos mulla ei ole tätä. Joten tykkään. Siis tämä. Mä löysin tän. Mä en tykkää tästä magneetista, kattokee. Nyt tän voi aina kääntää. Ja mä käännän. Mä laitan silleen automaattisesti, kun mä laitan ton pesemään, niin käännän tän tälleen puhtaat, niin sit tietää, että siellä on sitten puhtaat valmiina.
Ja tässä nyt keittiössä varsinaisesti ei ole mitään ihmeellistä, en tällä istunut tässä mun hella. Ja näin, vaan näin peruskaapistoja. Ja näin, mä tykkään tästä tason väristäkin. Mutta mä tykkään myös tästä. Mulla on tää radio nyt tosi usein käytössä, koska villit on todella yksin, niin sitten se tuo tänne ääntä, kun mä jätän sen päälle ja lähden pois. Ja sit tää on kans meidän entisestä keittiöstä tää taulu. Ja tääkin. No. Next. Tiii. Eli täällä minä syön. Se on heti tuon keittiötasojen vieressä. Mä en istu tässä jakkaralla. Mä joudun säilyttää tätä jakkaraa vähän niinku tässä. Koska mä en oikein keksinyt sille mitään järkevää paikkaa. Se ei oikein sovikaan sinne immunikaappiin, mitä mä olin ajatellut. Mutta ei mua ainakaan haittaa, jos on tässä. Kun ei se nyt... Enää niin valtuun varmaan ihmisiä käymään mun luona. Niin. Eiköhän se mene. Mutta siis, joo. Ostin tosiaan uudet keittiökalusteet itselleni. Edelliset myin. Ja siis ihan sen takia, että tarvin pienemmät. Ja Teemu ei tarvinnut itse niitä. Kun sillä lailla on baarikeittiö siellä. Niin se ei tarvinnut ruokapöytää tai sellaisia tuoleja. Joten sen takia tämä ratkaisu. Ja mähän löysin siis Torista tämän pöydän vitosella. Ja tuolit yhteensä 20. Eli 25 euroa tämä mun ruokapöytä. Sanoisin, että aika löytö. Ja nämä tabletit mä ostin sitten Prismasta tänne. Mä oon tykännyt ihan sikana tästä ruokailuryhmästä ja noi tuolit jotenkin. Mm. Ja mun piti vaan ostaa niihin tällaiset karvapäälliset, koska tää tuoli kuulemma värjäytyy tosi helposti. Nää on sellaiset tuolit, niin vaatteista esimerkiksi farkut, niin voi värjätä, jos tosiaan mitään suojaa. Ja noi sopiikin itseasiassa tänne hyvin. Ja sit vielä tää verho. Mä ostin tasan yhden verhon, kun yleensä ostetaan niinku kaksi, niinku kummallekin puolelle ikkunaa. Mutta mä ostin tasan yhden, koska tonne toiselle puolelle se olisi tehnyt vähän liikaa. Tällainen tumma verho. Mutta tää nurkka kaipasi jotain tummaa. Niin sen takia ostin tällaisen Jotexilta vissiin tilasin. Joo. Ja tästä keittiöstä päästään tänne mun olkkariin. Hauska, kun on kaikki tässä samassa tilassa, mutta... Tiedettehän on kuitenkin jaotellut osiot täällä. Tää valaistusjuttu on nyt tosi iso ongelma tässä, koska tuolla on niinku vastavalo. Ja minä en tee mistään mitään, joten toivotaan, että tää nyt toimii. Eli tosiaan tässä on tää vanhan kämpän sohva. Se sopii tänne hyvin. Ja myös senkki on vanhasta kämpästä mattoon. Kaikki on, miksi mä nyt selitän erikseen. Siis kaikki on vanhasta kämpästä, mutta mä oon niin tyytyväinen, että se sopii tänne näin hyvin. Niin kun, ihan kuin olisi just niin kun tätä varten hommattu. Ja siis toi senkki, niin se oli yksi työmaa kantaa tänne. Mähän menen siihen niin kuin luovuttaa. Mutta onneksi otin, koska se sopii tänne niin kuin todella todella hyvin. Ja tuolla nurkassa on toi parvekkeelta otettu puu. Tekopuu, koska mulla mitään oikeita kasveja ei ole, koska ne kuolis. Ja sitten tuolla nurkassa on myös noin vililevut. Ja tällaista. Ainoa mikä uusi juttu täällä olkkarissa nyt on, niin on toi uusi lamppu. Kun meillähän oli siellä vanhassa olkkarissa joku, joka oli siellä jo ennen kuin me muutettiin. Ja me jätettiin nytkin se sinne, koska se on ruma lamppu. Mutta mä en eksinyt silloin niin kuin hommata mitään uutta. Mä olisin, no toi käy. Mutta nyt mulla on tällainen kultainen. Koska no, mun sisustus on selkeästi nyt ollut vähän niin kuin kulta, harmaa, vaaleanpunatyylinen. Semmonen. Ja tää on tosiaan hommattu Klaas Olssonilta. Joku 30 maksoi kaikki ne, kaikki osat ja toi lamppu yhteensä. No niin, viimeistä nurkkausta viedään. Eli tässä tämä mun olkkaritila jatkuu. Ja senkki jatkuu siis myös, siitä ei näkynyt äsken kokonaan. Niin tää loppuosa. Ja täällä on mun hänky. Se on 160 senttiä, eli se tulee yli tuolta alkavista, mutta se ei haittaa yhtään. Se ei näy mitenkään tyhmältä, vaan se sopii. Ja ostin tosiaan tänne uuden päiväpeiton ja noin koristetyynyt. Et sen verran mä oon niin kun ostanut uutta, mitä mä oon kertonut. Et en ihan hirveesti ja kuitenkin myin vanhoja, eli en mä ehkä jäänytkään niin hirveesti tappiolle, kun silloin puhuin, että muutto on kallista hommaa. Niin joo. Ja tosiaan, täällä on tää mun vanha yöpöytäkin. En tiedä näkyykö tästä sitä, mutta kohta näyttää ainakin. Ja tää tapetti, tää on niin kiva. Siis oikeesti mä en kestä. Jos tää olisi valkoinen tapetti, niin oishan tää paljon tylsemmän näköistä. Et, se kukaan on laittanut tän, niin good job. Tämä alue meinas unohtua esitellä. Tärkeä. No on tärkeä, koska Villi syö täällä. Eli tässä on Villin ruoka- ja juokauppa, koska Villi asuu täällä mun kanssa. Tällä hetkellä se loikoilee tuolla
pöydän alla. Ja Vili on nyt sopeutunut tänne kyllä jo ihan jees, mutta vähän jännittää mennä kouluun, kun kuitenkin pitkiä päiviä tulossa, niin toivottavasti se ei täällä hirveästi hauku. Meillä oli vähän ongelmia, jos olette seurannut mun IG:ssä, niin olette ehkä nähnyt. Tässä oli tää mun kämppä. Mun mielestä on tosi kiva. Siis niin kun, mä en ole vielä löytänyt tästä huonoja puolia. Mä tykkään tosi paljon. Ainoa huono puoli on, että täällä on oikeesti tosi lämmin. Täällä on yksi, jos kuulemma aika useinkin on. Mut jotenkin niin kun, mun pitää tuota ikkunaa aina auki. Nytkin mä oon ihan hiessä täällä. Tosin tänään on tosi lämmin päivä muutenkin. Mut joo, muuten on tykännyt tosi paljon. Ja joo, toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Pistäkää peukut ylös, jos tykkäsitte. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!